Jes, morjesta vaan kaikille. Tässä jaksossa olisi tarkoitus, että olisi 24 tuntia aikaa ja kalastetaan haukkia. Tavoitteena on saada 100 haukkia tai enemmän. Ja nyt tämä on 27. heinäkuuta 2018. Kello on varttevalle 10. Ja tuossa ihan äskettäin päätettiin, että aloitetaan tuo kalastus 22.30. Eli silloin löypi kello käyntiin ja ensimmäiset heitot lähtee siinä sitten. Siitä ensimmäiset heitot sitten. Ja meillähän tämä kalastus tässä nytten alkaa tosiaan Hyrynjärveltä. Ja tässä sitten yön ja aamu aikana sitten livuuttaa tuonne Suomussalmen puolelle. Elikkä tässä me kalastellaan tosiaan tätä yhtä järveä ja sitten kaikki muut taittaa siellä lampia olla, mitä me ollaan suunniteltu tähän. Pieni järvi. Kyllä. Elikkä etukäteen ollaan niinku suunniteltu tämä, että missä käydään. Kyllä. Vähän valmiiksi on suurin piirtein melkein reititkin jo laskettu, että mistä tämä mennään. Kulkuajat. Kyllä, kyllä. Ja. Tässähän itsessään tässä haasteessa ei sinänsä mitään järkeä ole, mutta idea kuitenkin tuli tuossa joku kuukka sitten, kun minä autolla tuossa puristelin menemään, niin yhtäkkiä vaan rupesin miettimään, että olisikohan tuo mahdollista vuorokautteen 24 tuntia saa 100 haukkaa. Ja Pertulle sitten virrautin siinä ja siitä se idea sitten lähti kypsymään pikkuhiljaa ja tähän pisteeseen ollaan sitten tultu. Niin, toki tämä vuoden ajankohta vähän tähän hommaan, että alkaa loppukesä, että alkaa yöllä se vyöden pimmeä, että vähän huono. Tämä olisi ollut ehkä parempi ehkä silloin juhannut vielä äkkiä. Kyllä, mutta kokeillaan nyt on harvoa aikaa tämmöistä tehdä. Niin, kokeillaan. Niin. Kyllä. Ja tästähän seuraavaksi sitten lähdetään veneellä tuohon ensimmäiseen kohtaan, mistä ollaan suunniteltu aloittaa tämä päivä. Siitä lähtee sitten kello käyntiin ja laskurilla otetaan aina uutta lukua, aina kun hauki tulee, niin lähdetään tästä yrittämään tätä haastetta. Yes. No niin, kello on 22.02 ja nyt päätettiin, että tästä lähtee tämä heittely. Pikkusen etukäteen aloitettiin, niin tästä lähtee. 22.02. Ja niin syvälle kyllä syönyt, että... Kala on venneessä asymua. Ei hirveästi tunnu tällä jäykällä vaan. Perukkeista kiinni, hauki on saatu. Ensin niin laskettu. Tuo vaikka pois tätä. Ei jumala.
mitenhän tämä oikein loppuudessa on kiinni? Tää on maasta kiinni. Joo. Sano aika se miten se on kiinni. No on ihan käsittämättömän hyvä. Jaa. Joo. Tää on ihan täynnä tää haukki. No. Lähä villin. Tuo äkkiä, tuota ihan täynnä tää haukkia. Isompia haukia nyt kun syö. Nyt saattaa jyskähtää kyllä. Vuoden tässä kilon kaloja. Tämä jää kato. Mä oon 2 kilon kaloja aina. Joo! No niin, se on kello nyt 8:06 ja tuota se järvi osui itessä, niin se meni ihan kohtalaisen hyvin. 9 haukkia saattiin sitä järveltä. Siinä oli vähän semmoisia turheen tarkkuutuksia meillä, että aika monta kallaa pääsi karkkaamaan sinne järvelle. No sitten järvin jälkeen siinä lähdettiin siirtymään näille niin kuin lammille päin. Muutamia semmoisia yksittäisiä kohteita kokeiltiin heitellä semmoisia ehkä vähän järven yhteydessä olevia kohtia, mutta niistä ei tullut mitään. Eli yöllä se ei syönyt kalaa ihan ollenkaan. 3 aikaa sitten mentiin lammelle. Onko sitä ensimmäinen, että niin nyt päätettiin 3 aikaa, että niin nyt sitten ruvettiin kalastamaan. Ja se taisi olla jotain 17 kappalelukumäärä, kun sitä ensimmäistä lammeta lähettiin. Ja nyt oli toinen lampi, mitä kalastettiin, ja kappalelukumäärä näyttää tällä hetkellä mittarin mukaan 33. Elikkä se oli oikeastaan niinku paras lampi koko hallassa tuossa. Joo, kyllä. Elikkä oli etukäteen tiedossa, että on tosiaan hyvä lampi kyseessä, ja erittäin onnistuneesti meni kyllä tuo osuus tuossa. Eikä pahoja turhia karkkutuksia ollutkaan tuossa lammella sitten. Ja nyt sitten taas uudelle lammelle lähdettiin menemään. Tavoitteena tällä hetkellä yritetään pyrkiä siihen, että
9 mennessä olisi 50 haukkia täynnä. Mä oon saanut nopeasti 50, niin mä opin semmoista itse luottamista tähän hommaan. Kyllä, kyllä. Antaa vähän varmuutta. Varmuutta. Kyllä se tällä hetkellä ainakin tuntuu, että vielä mahdollista on se 100 saada rikki. Että No joo, vielä tuntuu. Se saattaa nähdä, milloin se alkaa tökkimään. Niin, kyllä. Mutta ei se muuta, niin suunnataan tästä tuonne lammelle ja jatketaan tästä kalastussa sitten. En tiiä. En minä usko, että. Ei tämä varmaan niin älytön voi olla. Ei se varmaan kun on. Oli 8. Miten? Melkein perusimme. On tämä 3 kilon kala ainakin. Ei, maksimissaan 3. Ees perustin kosketus on. Ootahan. Tämä ei varmaan tykkää yhteistyöstä. Mitä minä sanon? Piti ottaa. Aikaisempa suutas. Nyt se on kiinni. Tää on 3 kilon kalaa varmaan. Lötjäke. Ei tuo mennyt rikki. Tuo ottaa kyllä uudestaan. Häh? Pikkunen. Nyt on... Ei jumalauta! Miksi ei mukaan pysy? Onko jätkeli kiinni? Yhdestä koukusta. No. Uutta heittoa perre, kyllä se tarttuu vielä. Sitten on kiinni. Siellä lähti joku muukin lento. Otetaan hauki kuitenkin ylös tätä. Möstän seasta. Uskalla sormeja tänne työntää, kun tietää missä se on. Koukku.
ku pik... Ei mikään iso... Päästä kiinni. No niin, se on kello nytten 10.40. Aamukin on eletty tässä ja pahin väsymys on jo oikeastaan mennyt ohitte päin. Ja kalahan se on ollut kyllä ihan uskomattomalla syönillä. Että tota, ihan sama, että tota, mihin hei, että kunhan kala on alla, niin tuntuu ottavan kyllä. Ja tällä hetkellä lukemat on 71. Eli äskeisellä lammella Perttu sai, oliko 15 haukkeja? 15 haukkeja. 15 haukkeja. Minä sain 10 haukkeja. Tuli hyvän kokoiseen ahvenen körmyjäkin. Paljon sulla oli iso ahven siinä? 39 senttiä. Ei sitä punnittu vaan. Se alkaa vähän 800 rammaa olla. Joo, ja sitten oli joku pienempi. Niitä 400 sen ahveni tuli paljon. Joo, ja mullakin oli yksi 400 rammanen ahve. Että tota, isoja körmyahvelle tuli vaan, niitä ei tässä hommassa lasketa, mutta semmoseen mukaan velissiin tuohon niin lisäksi tietenkin. Tämä tässä vaiheessa alkaa tuntumaan, että kyllähän tämä mahdollista on tämä sata tässä saavuttaa. Että tota, että tässä on jatketta yrittämistä, ei tässä nyt loppuunsa mikään mahdoton homma pitäisi olla. Mutta tässä kun 80 jos nyt saataisiin, niin sitten niinku ehkä pikkusen alkaisi semmonen vielä luotto entisestään kasvaa, että tota, hyvä tulos tälläkin hetkellä toki on, mutta tota, toki tehdään kaikki, että saadaan 100 täyteen. Mutta jatketaan tästä taas ajella seuraavalle lammelle, että se oli vähän pidempi ajomatka, onko ensimmäistä kertaa tällä reissulla, niin jatketaan tästä kalastuusta. Nyt! Apattiaralla. Ja se sama haki, mikä se on aikaisemminkin muljus. Lopultaan tarttuu. Nämä on kuulohan arvokkaita haukki. Se on kello nyt 4 iltapäivällä. Tällä hetkellä 80 haukkea ollaan saatu. Ja tuota, oikeastaan tuossa Hyrysalamen jälkeen pysähtyi tuo, että tosi heikkaa ollut sen Hyrysalamen jälkeen tuo kalaa saati, niin nyt alkaa pikkusen kiire tässä puskea pikkuhiljaa päälle, niin tässä tuota, käydään yksi tai kaksi lamppaa kokeilemassa vielä tuota läpi, ja sitten pitää niinku ruveta jo miettimään oikeesti ratkaisua, että tota, että miten me päästään sataaseen, että miten onnistuu, pitääkö lähteä takaisin Hyrysalamille, niin tuota, katsotaan tämän laman jälkeen, oikeastaan pitää tehdä päätöstä, että mitä ruvetaan tekemään. 3 minuuttia yli 10 on aikaa, että kyllä. Ja kyllä tässä vielä oisin. Niin, vielä on aikaa. Mutta äkkiä se kuuluu, jos hakkaa tyhjä lampi olla. Kyllä, kyllä. Tämä ei ole tyhjä lampi, tästä tulee jotain. No niin, tästä tulee kyllä jotakin. Tuo oli kyllä virheitä, kun lähdettiin käymään näitä autoja paikkoja. No joo, siinä meni ihan hirveästi aikaa. Menettiin monta tuntia. Joo, ihan varmana se. Mentiin ohi lammista jotomia. Joo.
kerro takaisin. Sehän pitää melkein kääntää takaisin. Näinkin saa vitu siihen sitä aikaa. No niin. Hyvin kuluu. Kyllä. Eipä siinä, niin käänny tähän takaisin. Semmonen hauki taas takaisin. No niin, reissu on saatu päätökseen. Lopetettiin etuajassa. Kellohan se on appattiaralla 8 kutakuinkin ja 92 haukkea saatti kaiken kaikkiin, että tähän sitten jouduttiin luovuttamaan, että ottaa jo liikkaa voimin päälle. Alkaa jo pikkuhiljaa väsyttämään. Ei oo kello juu kaloja enää. Joo, melko tiukassa. Eikä keksitty mihin jokkaan meni. Niin. Onhan sitä kuitenkin yritetty. Voisihan sitä yritetty. Vielä yrittää, vaan tuntuu joten, että ei... Se ei, ei tämä oikein oo, että... Ei tässä mitään järkeä oo vaan. Ei, jos haluu perikkää. Ei tässä ollu. Kokeillaan vähän rajoja. On. On tässä saatu lokokkeilta. Että Mutta. Tämän kertainen jaksopa se olikin sitten tässä, että vähän tämmöstä erilaista jakson tynkkää. Tällä kertaa tämmöstä uudesta. No tuskin kokeilla, ainakin tällä hetkellä tuntuu, että ei haluta kokeilla kyllä. Tietysti vähän jos lähtisit pressimpänä niin. Niin, kyllä. Niin erilaista jakson tynkkää tehtiin tosiaan tällä kertaa. Ja laatelkaahan kommenteihin ylipäätään. Mitä mieltä tästä videosta ootte? Ootte ja ei muuta kuin kanavaa tilaukseen, jos materiaali kiinnostaa, niin ei maksa mitään ja ilmoitukset tulee sitten YouTubeen. Sitten niin näkee aina kun uutta videoa julkaistaan. Mutta eipä tässä se enempää, niin tästä on ajomatka kotiin ja syömään ja suihkuun ja nukkumaan, niin ei muuta kuin palataan sitten ensi jakson parissa taas asiaan.